Après, on va retrouver le terme à même personne. Ah ouais? Eh ben moi, je suis... Ai tästä pääsi tähän. Herra, suuraa se järkyttö, se pesi tie lauraa. Se olis puhutella ei. Olis siunattuja. Missä se käy? Tässä on.
elämme. Hát nincs időm rá. De mi volt, hogy nagyon sűrű. Szar volt, vagy? Hát a város nem volt. Lehet, hogy nem, de napközben. Ez is elmondja, hogy Tarkastin sitä liistaa, kokeilla ja katsotaan, että teikään. Koettikaa vaan korttia sieltä.
viime viikolla mennyt umpeen. Ja eikö puhelin. Jump on.